Hyvää päivää. Päivää, päivää. Jano juomaan. Tällaista on kuuma. Aquarius. Vive. Joo. Vive. Sen pitisi olla niin kuin limon. Lima limon. Ja Coca-Cola komppänyn juomaan. Saako auki? En niin sano, että mä auki saat tätä. No joo, on sitruunaista. Onko sitruunainen tuoksu? Teko mun pitää kameraa. Ihan mainita. Sitruunainen tuoksu ja sitruunainen maku. Ja tämä on niin kuin paikallista Hartsporttia olisi. Tällä päästään sen vihreän jumalten juoman lähelle. Ei täysin samaa, mutta lähelle. Kyllä. Ja tuo vihreä värikin vielä auttaa siinä fiiliksessä. Tulee semmoinen 4,5-5 tunnelma. Vähän niin kuin paluu lapsuuteen. Joo, 4,5. Ihan mainiota. Joskus harvoin se isä osti semmoisen bussin ja sitä sekoitettiin ja sötkötettiin sitten. Ja kaikki me mukulat sitten ihmeteltiin siinä sitten ja sitä touhua ja päästiin maistamaan ja se oli sitten aivan ihmeellistä ja hienoa ja hyvää. Mm-hmm. Tämä on aika lailla sama. Kyllä. Joo. Hyvä homma. Yes. Saatiin vähän vitamiinia, kun siinä lukee. Mm-hmm. Moi moi! Moi moi!